Olen Miss Harry ja olen etsivien ylin pomo. Etsi nyt pian itsellesi valepuku ja lähde rosvojahtiin. Tärkeintä olisi vangita julma Dr. Yes ennen kuin hän ehtii varastaa pankista 1 000 000 detektiividollaria. Jos Dr. Yes ehtii sen tehdä, hän vetäytyy Bahamasaarille valmistamaan tuomiopäivän asetta, jonka avulla hänestä tulee koko maailman valtias. Asiansa osaava etsivä löysi kadonneen taideesineen. Asiansa osaava etsivä löysi kadonneen taideesineen. Asiansa osaava etsivä löysi kadonneen taideesineen. Seuraa tarkkaan, missä järjestyksessä johdot vilkkuvat. Sinun tulee katkaista johdot siinä samassa järjestyksessä, tai muuten... Huh, se liippasi läheltä. Hieno suoritus. Nyt voimme todistaa, että rikollinen on tehnyt pommin. Maailmanpoliisi vahvistaa... että vaarallinen rikollinen on jälleen saatu kiinni urhoollisen toiminnan ansiosta. Asiansa osaava etsivä löysi kadonneen taideesineen. Katso sormenjälkiä. Sinun tulee löytää se sormenjälki, joka on samanlainen kuin ylhäällä vasemmalla oleva vihreä. Napsauta oikeaa sormenjälkeä. Muista, että saat yrittää vain kerran. Hienosti hoidettu homma. Rikollinen onnistuttiin tänään saamaan kiinni urheiden etsivien loistavan työpanoksen ansiosta.
Onnittelut sankareille täältä studiostakin.
sinun tulee korjata revitty postikortti. Vaikuttava esitys. Juuri saamamme tiedon mukaan vaarallinen rikollinen on saatu kiinni.
sinun tulee löytää väärennetty seteli. Se on se, joka poikkeaa muista. Napsauta sitä, kun uskot löytäneesi sen. Saat yrittää vain kerran. Hienoa! Löysit väärennetyn setelin ja voimme nyt vangita rikollisen. Palkkio on sinun. Juuri saamamme tiedon mukaan vaarallinen rikollinen on saatu kiinni. Sinun tulee osoittaa oikeata rikollista viattomien ihmisten joukosta.
Kokeile vielä kerran. Tällä kertaa se ei mennyt ihan oikein. Napsauta etsintä kuulutettua rikollista. Varo, se voi olla vaikeaa. Hienosti hoidettu homma. Maailmanpoliisi vahvistaa, että vaarallinen rikollinen on jälleen saatu kiinni urhoollisen toiminnan ansiosta. Loistavaa! Selvisit huippuhienosti tästä tehtävästä. Ha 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 ha!